CEST on Suomen lasten ja nuorten säätiön ohjelma. Ja meitä on 8 tiimiläistä siinä ja me kierretään ympäri Suomen yläkouluja. Ja tarkoitus olisi oikeastaan herätellä oppilaita miettimään, että missä he on lahjakkaita, missä he on hyviä. Ja lisäksi me sitten kerrotaan elämäntaidoista, mitä ne elämäntaidot oikein on ja missä niitä käytetään. 20 vuotta kiipeiltyäni yksi asia on ainakin mennyt hyvin jakeluun. Ja se on se, että kaikki elämän isot asiat tehdään yhteistyöllä. Kaikilla meillä on jotain vahvuuksia olemassa. Ne täytyy löytää itsestään ja hyödyntää omaa elämää aikana. Et mä oon itse saanut sitä paljon iloa omaa elämää ihan harrastusten kautta, mutta myös sitten työelämän puolella. Et suosittelen vahvasti ja lämpimästi, että ei muuta kuin etsimään niitä omia vahvuuksia. Ja jos sä oot itses kiinni siitä ajatuksesta, että mä en ole mitään ja mä en osaa mitään, niin älä usko sitä ajatusta. Koska jokaisessa meissä on niin mielettömästi mahdollisuuksia, joita me ei välttämättä edes itse tiedosteta. Ei haittaa, vaikka sua jännittää, mitä sä ikinä oot tekemässä, koska jännittäminen kuuluu moneen asiaan, varsinkin jos siihen liittyy esiintymistä. Se jännittäminen kannattaa ehkä yrittää kanavoida energiaksi ja sitä kautta saada se oma tekeminen hyväksi. Ja pitää muistaa, että kaikki muutkin jännittää. Se on ihan all right. Virheitä saa kyllä tehdä, mutta niistä pitäisi oppia. Tapahtuu elämässä mitä tahansa, niin tärkeintä mun mielestä on aina se, että muistaa viimeiseen asti pysyä itsensä rinnalla, ettei koskaan tekisi sitä virhettä, että jättää itse itsensä pulaan. Ihan varmasti koittaa taas parempi päivä, jolloin kulman takana joku ihminen, johon voi luottaa ja kenenkaan voi jakaa samanhenkisiä asioita. Musta on tosi tärkeää, että jokainen uskaltaa olla oma itsensä. Se on ihan ok, että on just sellainen kuin on. Ei tarvii alistua muiden paineeseen tai muiden toiveisiin, vaan pitää uskoa itsensä ja pitää luottaa itsensä ja antaa itselleen oikeus olla sellainen kuin on. Muistakaa, että jokainen on jossain lahjakas. Se oma lahjakkuus pitää vaan löytää.